Avataan Nokian kaupunginvaltuuston kokous ja toivotetaan kaikki tervetulleeksi. Tätä kokousta voi seurata osoitteessa www.nokiankaupunki.fi tai sitten täällä kaupungin talon yläparvella. Mennään kokouksen asialistoihin ja huomautan sen, että juoksutan kokousta sen esityslistan mukaan, missä on myös liitteet olemassa, mikä valtuutetuilta löytyy holvista. Pykälänä 68 on kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Ja totean esteestä etukäteen ilmoittaneet ja estyneiden tilalle kutsutut. Estyneitä on Jari Kinnunen, Anneli Lehtonen, Lauri Huttunen, Jenni Rantala, Riikka Puntalo ja Kirsi Pelvola. Ja heidän tilalleen on kutsuttu Tommi Rautaliin, Miia Tervo, Joona Lehtinen, Esa Alanne ja Matias Välimäki. Todetaan tässä kohtaa, että Jenni Rantalan tilalla ei tänään varavaltuutettua ole. Läsnä on yhteensä 42 valtuutettua ja varavaltuutettua. Ja tässä kohtaa todetaan, että sihteeri merkitsee kaikki kokouksen läsnäolijat holviportaaliin. Tästä kokouksesta on ilmoitettu Nokian uutisissa 3. marraskuuta 2022. Kuulutus- ja asialistan sivu kaupungin verkkosivuilla nähtävissä 3. marraskuuta 2022. Ja sähköinen esityslista liitteineen on julkaistu valtuutetuille holviportaaliin 2. päivä marraskuuta 2022. Läsnä olevien valtuutettujen määrä ja kokouksesta ilmoittaminen todetaan kokous lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Todetaan. Todettu. Pykälässä 69 pöytäkirjan tarkastus. Pöytäkirjan tarkastusvuorossa Reino Ojala ja Piila Paalanen. Molemmille sopii. Pöytäkirja on tarkastettavissa Holvi-portaalissa 17. marraskuuta 2022 ja pöytäkirja on yleisesti nähtävänä kaupungin verkkosivuilla 18. marraskuuta 2022. Ja asioiden käsittelyjärjestykseksi esitän esityslistan mukaista järjestystä. Näin pöytäkirjan tarkastajat on valittu. Päästään ensimmäiseen varsinaiseen asiapykälään, pykälä 70. Kaupunginvaltuuston kokoukset ja pöytäkirjojen nähtävänä pitäminen vuonna 2023. Päätösesitys valtuustolle löytyy sivulta 4 ja 5. Siellä on lueteltu kokouspäivät ja tärkeimmät kokouksissa käsiteltävät asiat ja todetaan myös, että kokousta edeltävänä maanantaina pidetään valtuustoinfo kello 18 ja mikäli se sattuu olemaan pyhäpäivä, niin valtuustoinfo pidetään seuraavana arkipäivänä. Ja kolmantena kohtana valtuuston tarkastetut pöytäkirjat pidetään yleisesti nähtävänä kaupungin verkkosivuilla kokouksen jälkeisenä perjantaina. Ja avaan tästä asiasta keskustelun. Keskustelua ei synny, päätetään keskustelu ja päätetään päätösesityksen mukaan. Päätetty. Pykälänä 71, muutokset sidonnaisuusrekisteriin. Sieltä valtuuston päätös löytyy sivulta 6 ja kuuluu, että valtuusto päättää merkitä tiedoksi sidonnaisuusrekisterin tilanteen 23. syyskuuta 2022 ja sidonnaisuudet on tässä liitteenä. Avataan tästä asiasta keskustelu. Keskustelua ei synny ja päätetään keskustelu ja päätetään päätösesityksen mukaan. Päätetty. Pykälänä 72 sisäisen valvonnan ja riskien hallinnan perusteet Nokian kaupunkikonsernissa. Valtuuston päätös sivulla 28 ja kuuluu, että valtuusto päättää hyväksyä sisäisen valvonnan ja riskien hallinnan perusteet Nokian kaupunkikonsernissa liitteen mukaisesti. Ja tästä asiasta keskustelua avataan. Keskustelua ei ole, päätetään keskustelu
ja päätetään päätösesityksen mukaan. Päätetty. Pykälänä 73, palloiluhallin lisämäärärahaesitys. Valtuuston päätös löytyy sivulta 44-45 ja kuuluu, että kaupunginvaltuusto päättää myöntää Nokian palloiluhankkeelle lisämäärärahaa 2 630 000 euroa ja että määrärahan jaksoittaminen taloussuunnitelma vuosille tarkennetaan vuoden 2023 talousarvion valmistelun yhteydessä. Ja tästä asiasta avataan keskustelu ja valtuutettu Asell. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, käsillä sen verran iso asia, että ansaitsee hieman puhetta täällä pöntössä. Ja nyt kun lähdin muistelemaan palloluhallin tarvetta, niin jo yli 10 vuotta sitten puhuttiin, että Nokia tarvitsee uuden palloluhallin. Se oli silloin jo monen mielestä siinä kunnossa, että se oli käyttöikänsä päässä, siitä yli 10 vuotta. Ja sitä asiaa on lähdetty keskustelemaan sitten myöskin täällä valtuustossa ja valtuutettujen kesken ja tietysti kylillä. Yksi erinomainen vaihe oli se, kun yritettiin saada sitä Harjuniityn hallin yhteyteen ja sinne tehtiinkin hieno halli. Ja täällä itse esityksenä toivoin silloin laajempaa katsomoa sinne, jotta olisi voitu tehdä se halli, joka olisi palvelu myöskin PC Nokian sarjatason pelejä. Täällä ehkä sai 7 henkeä yhty siihen ehdotukseen, eli valtuusto oli silloin sitä mieltä, että Harjuniittyyn sitä tämmöiset sarjatason palvelut kestävää, tai että se olisi hyväksyttävissä, niin se ei saanut kannatusta, ja se asia sitten kaatui siihen. Se oli ehkä hyvä, että se mun esitys ei saanut kannatusta, koska nyt tulee erittäin hieno halli tähän sitten meille keskustaan, joka palvelee sarjatason korista, myös salibändi. KRP saa vihdoinkin oman kotihallin tänne. Ja myöskin muille tapahtumille, messuille, urheilu- ja kulttuuritapahtumille tulee siitä hyvä rakennus, joka lisää yhteisöllisyyttä ja sitä myöten sitten myöskin elinvoimaa tänne Nokialle. Vielä kuitenkin haluaisin, niin kuin silloin jo aiemminkin sanoin, että hallikeskustelun yhteydessä, niin muistuttaa siitä, että kun näin isoja hankkeita tehdään, niin niistä kannattaa tehdä mahdollisimman monikäyttöisiä ja mahdollisimman monelle lajille palvelevia tiloja. Että vaikka tässä nyt siis parhaimmillaan saadaan tietysti mahtavat areenat korikselle ja salibändille, niin myöskin pari tuhatta koululaista käyttää sitä viikoittain. Ja on tärkeää, että semmoisessa hallissa on sitten myöskin monipuolinen varustus, että siellä pystytään erilaisia lajeja harrastamaan. Yhtenä esimerkkinä, mitä on nähnyt näissä halleissa, on esimerkiksi kiipeilyseinät. Eli tehdään semmoiset, jotka ei varsinaisesti sitä pelitilaa sinällään niin kuin haittaa, mutta tuo kuitenkin semmoista uutta lajia ja uusia kokemuksia oppilaille tai niille, ketkä siinä sitten käy urheilemassa. Akaan urheiluhallissa kävin tässä viime viikolla vierailulla. Se on kans ihan uusi ja siellä pelataan sarjatason lentopalloa. Lentopallo on Akaalla yhtä kova sana kuin täällä koris. Erittäin hyvä halli, pienempi kuin tämä, mikä meillä tulee, mutta siellä esimerkiksi oli kätevästi, kun oli myöskin tämmöiset katsomut, jotka siirretään sivuun, niin niiden alle rakennettu esimerkiksi tartan tai tämmöinen juoksusuora alusta, mikä palvelee sitten myöskin niitä yleisurheilijoita, jotka talviharjoittelussa haluaa spurtteja tai sitten toki muitakin lajeja, jotka haluaa sitten esimerkiksi tehdä juoksuharjoituksia. Että tämmöisiä ideoita kannattaa siinä sitten ottaa huomioon niin paljon kuin se nyt näillä resursseilla on mahdollista. Tämä rakentaja on tehnyt tuon kaupin urheiluhallin ja siellä on käynyt monesti ja siinä on keskitytty siihen toiminnallisuuteen niin, että
just niin, että onhan se komea halli sielläkin päällisin puolin, arkkitehtuuri hyvän näköinen, mutta kun sisälle menee, niin se on vähän karunoloinen, mutta siellä on toiminnalliset, siellä on panostettu kaikkeen siihen, mitä siellä tehdään, eli kun harrastetaan jotain, niin ne on kunnossa, mutta esimerkiksi aulan lattia ei ole millään ihan kalleimmilla alustoilla tehty, vaan se on semmoinen kätevä, joka on kuitenkin helppo putsata, ja ilmastointiputkia ei ole peitetty millään alaslaskettavilla kauniilla ritilöillä, jotka tuo lisäkustannuksia, ja arkkitehdit helposti haluaa tehdä tietysti kallista, tai ei kallista, mutta kaunista rakentamista, ja se tietysti maksaa. Et mun mielestä tässäkin on hyvä huomioida se sitten, että se on toiminnallisesti hyvä, että tästä voi terveisiä laittaa tietysti rakentajalle, mutta näillä tämmöisillä sanoilla tässä nyt haluan kunnioittaa tätä hienoa päätöstä, mitä me ollaan tekemässä. Kiitos. Kiitos. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätetään keskustelu ja päätetään päätös esityksen mukaan. Päätetty. Sitten pykälään 74 vuoden 2023 tuloveroprosentin määrääminen. Ja sieltä valtuuston esitys löytyy sivulta 47 ja kuuluu, että kaupunginvaltuusto päättää vahvistaa kunnan tuloveroprosentiksi 8,36 ja luku on sellainen, että historiallisen hetken äärellä ollaan. Halutaanko tässä vaiheessa keskustella? Avataan keskustelu. Keskustelu ei synny, päätetään keskustelu ja tehdään historiallinen päätös ja tuloveroprosentti on 8,36 päätetty. Sitten mennään seuraavaan pykälään. 75 vuoden 2023 kiinteistöveroprosenttien määrääminen ja sieltä kaupunginvaltuuston päätösesitys löytyy sivulta 52 ja kuuluu, että kaupunginvaltuusto päättää määrätä vuodelle 2023 seuraavat kiinteistöveroprosentit. Yleinen kiinteistöveroprosentti 1,00, vakituisten asuinrakennusten veroprosentti 0,55, muiden asuinrakennusten veroprosentti 1,40, rakentamattoman rakennuspaikan veroprosentti 6,00, voimalaitosten veroprosentti 3,10 ja yleishyödyllisten yhteisöjen veroprosentti 0,00. Ja tästä avataan keskustelu. Keskustelua ei synny, päätetään keskustelu ja päätetään päätös esityksen mukaan. Päätetty. Sitten seuraava pykälä 76. Nuorisovaltuuston edustajien valtuustoaloite lukihäiriön testaamisesta Nokialle ja sieltä päätösesitys valtuustolle löytyy sivulta 56 ja kuuluu, että kaupunginvaltuusto päättää merkitä tiedoksi valtuustoaloitteeseen annetun vastauksen ja toteaa, että aloite ei anna aihetta muihin toimenpiteisiin. Aloite on loppuun käsitelty. Ja avataan tästä keskustelu. Keskustelua ei synny, päätetään keskustelu ja päätetään päätösesityksen mukaan. Ja siinä oli meidän päätösasiat tähän kokoukseen. Valtuutetun aloiteoikeutta on pyytänyt Minna Kallioinen ja ynnä muut. Ja pyydänkin aloitteen tekijää tuleen kertomaan aloitteensa otsakkeen. Kato, niin onkin. Mut tää lukee, joo. Pahoittelen. Täällä on painovirhe Paholainen ja Kallio Harri. Oletin, että se olen minä. Kyllä, ole hyvä. Eli tosiaan mä luen nyt vaan otsikon. Eli jätän tämmöisen aloitteen, kun ei puskiaisten moottoritietä. Ja tässä on tosiaan allekirjoittaneita muitakin ja ne nimet on tässä paperissa. Kiitos. Kiitos. Muita aloitteita ei ole. Niin kuin todetaan, että pöytäkirjaan liitetään lisäksi valitusohje ja osoitus, niin voidaan Nokian kaupunginvaltuuston kokous päättää ajassa 18:14. Kiitos kaikille.